Juha Danfossilta terve! Tänään mä kerron teille vähän meidän MSVPD Leno-linjasäädöstä ja sen ominaisuuksista. Eli käyttötarkoitus nyt ensinnäkin on vesikertosten lämmitys- ja viilennysverkostojen tasapainotukseen ja mittaukseen. Ominaisuuksista ensimmäinen. Meillä on semmoinen venttiilityyppi, että me voidaan asentaa se vaikka heti mutkan jälkeen, eli semmoista varoetäisyyttä tämä kyseinen venttiilityyppi ei tarvi. Sitten meillä on esisäätö. Valitaan se. Näkyy useammasta eri paikkaa sivulta tai päältä. Kun se on valittu, laitetaan esisäätö lukitukseen, jolloin meillä on sitten käytössä myös pallosulku varttikierroksella. Venttiili on suljettu, näkyy myös päältä punaisena. Tehdään vaikka huoltotöitä. Huoltotyöt on tehty, avataan venttiili ja esisäätöarvot on pysynyt samassa kuin oli aikaisemminkin. Jos kuitenkin halutaan esisäätöarvoja muuttaa, me avataan venttiili yläasentoon ja pystytään sitten säätämään arvot uudelleen. Mittaajalle hyvä tieto. Meillä on 360 astetta kääntyvät mittayhteet. Helpottaa tosi paljon sitten kyseisen tuotteen mittaamista. Tyhjennysyhteet löytyy ja voidaan valita jopa, että kumpi puoli me halutaan tyhjentää. Kyseisellä tuotteella on nykyään myös käyttövesisertifikaatti, eli voidaan käyttää molemmissa niin käyttövesi- kuin lämmitysverkostoissa.